pienet kupposet rakas. Voisi tänään käydä kaupassa. Hei vaan kaikille ja oikein hyvää perjantai-aamua. Mä ajattelin, että mä otan teidät tänään mukaan teatterille. Meillä siis on teatteriesitys tänään. Mulla on vielä eiliset hiukset, niin pitäähän parannella tähän esitykseen, mutta mä ajattelin ottaa teidät kulissien taakse, katsotaan mitä kaikkea mä saan kuvattua. Hello! Hello! Kiviä, missä dinosauruksien kuvia täsin. Totta. Huomenta! Huomenta! On meidän kaikkien asut. Täällä on mun asut. Täällä me aina meikataan ja laitetaan meidän hiukset kuntoon. No kun mä olisin viimein nukkunut hyvin, niin toissa yö vaikuttaa. Veera toi mulle tuoren kakku koululta. Ei kun raaka kakku. Sanois mä tuore kakku. Sanoit tuore kakku. Mä en kestä. Kuulosti Dorilta, joka yrittää imitoida valaita. Niin kuulostikin! Ihan selkeä. Onks nyt perjantai 13? Ei. Ei herra iästäs. Maksimakin kuulivaku. Hi. Moi. Moi. Good morning. Good morning. On sun niska ihan kauhean. On sielläkin noita. No vähän. Onhan vaikea laittaa. Pois kaataa vain. Kosketele maalle. Pape, kerkeätkö tehdä mun hiukset? Voi tehdä joo. Kiire. Voista mä en ymmärrä. Mut siis mähän menin lavalle tylin ilman huulipunia ja... Et... Ups! Oli vähän tota... Upsista. Vähän kiire. Mä olin silleen, okei! Tästä duunia mä en jaksa laittaa pitkään. Viimeks oltiin, mutta loppuun. Nyt alkaa pikkuhiljaa olla kaikki valmista. Teemu laittuu just santulas kattoo tätä esitystä. Vähän jännittää, mutta Teemu on nähnyt sen jo aikaisemmin. Päivää ennen ensi iltaa sä sait olla kattomaan. Saanko painaa? Joo.
kauhea. Kova. Siis nää on ihan ei-ihmisen taas. Hepele nuoret tulossa. Gangsterit. Mitä pidit? No siis olihan se nyt 6-5. Jee. Tällä kertaa mä huusin lopussa niin kuin sovittiin. Niin huusin, tuli hyvä fiilis. Niin voi olla. Tästä tulee ihan pitää. Onkohan pihdit? Ei, saiko se auki? Kyllä mä katson teräsmies Teemu tulee. Niin. Teräsmies Teemu. En tiedä, haluatko Lotta kuulla tätä, mutta eturivissä oli pikkupoika, joka sen sun kukon kiekunnan jälkeen alkoi nauraa, ja sit sen isä tukki kädellä sen sun. Mä alkoin se naurattaa enemmän kuin se sun ääni. Ensi viikolla oikeesti pitää muistaa näitä hakee. Moikka! Vlogitorvimies lähtee käyntiin. Mikä fiilis jäi? Huomas selkeästi kehityksen siihen nähden, että... Tai silloin kun kävi eka kertaa kattoo, silloin just teidän harkkavedossa. Kun sitä esitystä ja tätä esitystä vertaa, niin huomas tosi suuren eron itsevarmuudessa ja tavallaan niin kuin temppujen tekemisen rentoudessa siinä yleisessä vibeissa, mikä teillä oli lavalla. Okay. It's really starting to look like a Christmas. Niin, niin. Se... Kiva ei olla tässä. Storyboard. Se on sulle. Että mies kantaa. Miksi nyt on ongelma, kun sä aina haluat kantaa enemmän? Että mies kantaa.
Mä unohdin näköjään sitten kuvata jonkinmoisen lopetuksen tälle vlogille. Mutta hei, kiitos tosi paljon, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit vähän tämmöisestä erilaisemmasta videosta. Meillä tosiaan on esityksiä vielä tonne 17. päivä joulukuuta asti. Eli jos sä haluat vielä päästä näkemään tän, muutama esitys on kyllä ja loppuun myyty, mutta joihinkin löytyy vielä lippuja. Eli tuolla alhaalla löytyy linkkiä Lahden kaupungin teatterin sivuille. Niin sitten sieltä voi mennä ostamaan meillä joulusirkokseen lippuja, jos vielä jostain esityksistä löytyy ja se sopii teidän aikatauluun. Toivottavasti tykkäsit, laita peukkuille, jos tykkäsit ja muista alhaalta tilata kanava. Me nähdään seuraavassa videossa. Joten siihen asti, heipati hei!